siis nythän meillä kävi niinkin hupasasti, että me ollaan Seinäjoella, kello on 5. Ja mä en ollut lukenut tätä kilpailukutsua ja sinne pääsee vasta 7 kasaan varikkoa. Ollaan 2 tuntia etuajassa! No ikinä olettanut, että me oltais ajoissa jossain. Sinä suoraan laulaa. Mitä sanoit? Lähetäänkö tänään kotiin? Riippuu kuskista ja autosta, onks haastava. No, mennään nyt katsomaan maisemia Seinäjoella vaikka tätä syömään. Mennään vaikka ongelle. Kato, siinä on puro. Kerrankin. No, mutta nyt meidän pitää keksiä pariksi tunniksi jotain touhua tässä. Mennään lepäilee. Eli? Sepi ottaa yhden kahvin ainakin tässä aulabaarissa. Siis nyt tässä käy niin, että me todellakin myöhästytään. No, katsotaan ehditäänkö. Mutta siis 2 tuntia oltiin... Vihdoin. Kerrankin näin. Vihdoin. Siis miten se sanotaan? Vihdoin ja kerrankin. Tänä kerrankin tuli se päivä, että mut ei me olla edelleenkään vielä siellä. No ei, mutta lähellä. Mut mahdollisuus oli siihen 2 tunnin etuajassa olemiseen. Ja Niko vielä ressas tuossa hallilla, että ollaan taas myöhässä. Ei oltu. Mitäs Sami sanoo tähän? Mä en oo ikinä olettanut, että me oltais ajoissa jossain. En ikinä. Käydäänkö katsoa, mitä täällä tarjota? Ja vasta kun me päästään sinne. Hissillä suoraan aulaan. Missä se sun kahvia? Tässä. Mä peitän ton etiketin. No sun kahvi kuohuu. Ei se vähän kylmä kahvi. Tää on toi ice coffee. Eiku mikä se on? Tuomas, toi on kalja. Tällaista kisapäivän ennakoivaa varikkorakennusta ei ollutkaan. Että tullaan niin 2 tuntia aikaisemmin kaljalle. Kerrankin saa ottaa ihan rauhassa. 17.39 ja varikkoa saa alkaa pystyttää täällä kello 19. Meillä on 1.5 tuntia toista. Me ollaan ajoissa. Meillä ei ikinä ole sitä aikataulua niin ihan kohdilleen. Katsotaan mitä vittu kasata saadaan. Katsotaan mitä. Ei, on täällä nyt joku muukin. Tullut. Kasahan tää muukki. Muitakin naissuhteita. Kerrankin ajoissa. Niin ja meillä on rata täällä käytännössä valmiina. Ei muuta kuin tervetuloa. Me ollaan jo 1.5 tuntia pyöritty tuolla Seinäjoella. Vanhaksi tulossa. En tiedä, täällä on vaan tarpeeksi auktoriteettia mukana. Niin. Kyllä kuin viime vuonna, mutta joo. Väljemmin meillä on nyt pikkusen isompi toi varikko. Me tehtiin silleen, että otin Google Mapsista otin sen radan ja vähän kopioitiin sitä tuonne Joutsaan, niin se oli hyvä uutinen, että tämä on eri rata tällä kertaa. Kikkelis kokkelis. Täällä mitä ruvetaan harjoittelemaan etukäteen näitä juttuja. Kyllä. Siis tämä auto ja sitten teillä on kilipuri, ei muuta. Just näin. Elikkä normi. Normisetti. Rintamasuunta tuonne päin ja tuo reuna poistumiskohdan puolella, niin jos lähdetään siitä täyttämään. Elikkä tuosta kurvaatte tonne ja sitten tonne. Joo, tuolta. Varasinko, että jalat nousi ilman? Tuomassa seivässä on ihan luulta. Tulee tiiä ja perunat. Se on vähän pingotus. Mitä oot mieltä radasta? Täällä on asfalttia, suora betoniseinä, mitä vasten niin vedetään etujarrut lukossa ja koitetaan vaan pysyä siellä. Onko siitä tulla haasteita? Riippuu kuskista ja autosta, onko se haastava. Kavereittenkaan vähän sladittelet ja grillaat makkaraa. Mitäs Makki oot mieltä tästä radasta? Tämä rata on ihan paskaa. Tää on tämmönen erillinen haastattelu, että kerro Maken mielipiteestä. Kaikki on ihan paskaa. Kaikki on YouTube on tehnyt semmoisen bussiesittelyvideon, niin tehdään mekin meidän oma bussiesittelyvideo. Meillä on saatu bussikuljettaja tänne meidän bussiin. Mitäs meillä on täällä bussissa? Sä ostit tämän, mutta et saa vielä kattellut sen kummemmin. Eikä ole kyllä maksuakaan tullut. Joo, että maksuerätaulukko on siellä vielä pöydällä, mutta mitäs meiltä löytyy täältä? No, kaikki tarvittavaa. Kurkistetaanko me vähän, mitä sieltä löytyy? Kurkistan. Eikö sä kattonut meidän videoa, kun mä just julkaistiin? Missä? Mä oon sen tehnyt.
Ja alkaa sit haukkukasta. Missä semmonen video? YouTubessa. Mikä kanava? Power to Drift. No täytyy käydä kattomassa. Käy, siellä on pitempi esittely, mutta vilkaisenut silti. No niin, täällä on polkupyörä, kaikki oleellinen. Siinähän ne pussit ja kaikki tärkeimmät. No ei tässä muuta. Mitäs tämmöisessä pussissa niinku tarvii olla? Jos me joskus tämmönen niinku tehdään. No tietysti sänkypaikkoja tarpeeksi ja jääkaapit ja vähän keittiösysteemiä. Katos, täällä on tällainen oikee, tämmönenkin tarvii tehdä. Ai et. Suihku ehdottomasti. Pystyykö tänne vaihtamaan niinku Finriftin tätä noin? Niin? Pystyy vaihtamaan, joo. Me voidaan vielä neuvotella vähän, meillä on siihen kauppaan. Niin, niin. Laserleikataan sinne teidän logotilalle. Joo. Tota, no, niin pistetään sinne loppulaskuun se laserleikkaus. Joo. Siellä on. Tän saa ostettua niinku vissi autonkin kanssa. Kyllä, joo. Ei vaan, en mä esittele tätä auto, tätä linja-autoa sen enempää. Käykää katsoa tuolta Power Drifti esittelyvideosta, niin se on paljon järkevämpi. 14-15. Järkevämpi video, niin, tota, no, niin tämmönen me halutaan. Ei varmaan lompakko riitä tähän bussiin, mutta joskus, someday. Jos niin vähän kirittää. Vittu, voi jotain ihan itse. Ettei nyt sattus mitään. En mä osaa. Haluutko nähdä, kun mä hyppään ton rengaspino yli? Eh. Mä en vaan näytä. Sepi, eh. Ei, ei. Et muuten tee sitä. Ei, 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 ei. No Niko, mitä sun tavoitteita huomiselle? Mä ajattelin voittaa. Se on ihan hyvä tavoite, jos lähtee siitä. No perustavot. Niin. Niin. Miksi mulle ei oikein toi tavoite? Se on hyvä, että tekitte tulitte tänne, niin saa yhden päänahan tota noin, niin nimekkään sulan hattuun. Mm. Mitäs sun? Tänään ihan sama milloin. Se käy. Joo. Saavuttiin tänään. Tää lähti hyvin. Tota noin, niin käydäs kattoo vähän mitä jätkät tässä suunnittelee. Tämän alueen tänne. Mun mielestä pitää tulla vaan jouheesti sillä pikkuja. Mut sul pitää olla sit munaa vittu pitää se lappu lattias, kun niin. sä tulet jouhevammin tänne täältä. Tänne pitää niinku tulla nyt katsomaan se, että täältä tänne asti koko ajan toi perä niinku on tuolla seinässä kiinni, jos on mahdollista kokeilla niin. Tämä on se tärkeä. Niin, missä kyllä, kohti meni kyllä. Hyvin ja missä kohti meni huonosti, että missä pääsee lähemmäksi. Että... Toinen tänne ja toinen tänne. Se miten täältä sä onnistut tulemaan tänne on se kaikki tärkeä. Totta kai se tuleminen tänne tälle klipille on tosi tärkeää, mutta se, että katsotaan huomenna se linja, enemmänkin se, että miten sä onnistut ja täältä ja tänne. Ja sitten pitää mennä katsoa tuomaritornissa myös, että miltä se näyttää sieltä. Se on tossa. Tänään kaikki meni yllättävän hyvin aikataulullisesti. Oltiin 2 tuntia ajoissa. Jätkät sai nätisti varikon tähän pystyy. Ja mellu. Jätkät ja mellu. Ja tota noin, niin, nyt me ollaan vähän kierrelty näillä skuuteilla, mitkä nää nyt onkaan. Tota rataa ja katsottu hattu linjaa ja siellä käydään vähän linjaspekulointia ja katsotaan mitä tää tota noin tuo tullessaan. Se on vain reitti. Mä tosi ilmoitin Rintaselle ja Pöytälaaksolle, että me voitetaan huomenna, niin ne voi sitten taistella kolmos sijasta vielä, että se on vielä niinku kakkonen. Nyt on aika selkeä, että se ketä pääsee meitä vastaan ja niin kuin finaali, niin pääsee kakkoseksi, mutta sitten kolmoseksi joutuu joku ajamaan, mutta ajaakaan, niin mutta ei mitään. Hyvillä fiiliksillä lähdetään nyt tuonne hotelliin. Pikkasen eri majoitus kuin viime Seinäjoen reissulla. Voidaan laittaa tähän vähän videolinkkiä tuonne ainakin ylös, että... Huomenta. Tämä meidän majoitusratkaisu, niin... ei ollut ehkä ihan 6/5. Toivottavasti tonne tarina ei ikinä mennä. Siihen meidän viime reissuun, että se oli vähän semmonen homeloukku, mutta nyt on ihan nätti paikka ja ollaan vähän ajoissa. Siis oltiin todellakin ajoissa. Niin. Ihan hyvillä mielin tähän auto. Niin meidän kärryminen. Ei joku vei meidän kärry. Se on Juha. Vaihdettiin linja-auto. Ei kun nyt meet sanoo. Niin, Juhalla on linja-auto. Ei kun meillä on nykyään linja-auto. Meillä on linja-auto, Juha otti tämän käyntiin. Tehtiin diili. Joo. Myytiin sielu ja pari kivestä.
Se on oikein. Kenen? No, mä en voi myydä enää munua asiaa, kun ei niitä ole kuin yksi. Auto toimii varmaan ihan jees ja se näkee huomenna. Ja bensapumppu on mennyt vielä vaihdettu, mutta se nyt varmaan tolle radalle riittää. Ja varmaan. Eh, sitä tiedä, huomenna selvii. Mutta jos me voitetaan, niin todennäköisesti riittää. Mut joo, ihan hyvillä fiiliksillä, rennoilla fiiliksillä. Ja katsotaan, me mennään saunomaan. Pitää lopettaa tää, me mennään saunomaan, mutta hei, huomenna. Mennään kilpaa. Nois kisa aamu ja meidän Sepikin on herännyt valmiina päivän koitokseen. Sää on. Hyvä. Sää on puolipilvinen ja katsotaan mitä tulee. Kylmä ja kosteita. Ei ollut muuten kylmiä eikä ollut kosteitakaan. Eikä ruuhia eikä märkkiä. Ei ollut. Vähän hiljasta oli silloin. Hiljasta oli viime yö. No niin, ei muuta kisa paikalla. Lähetään katsastaa auto. No niin Markku, mitä sä teet tänään nyt? Alkoon. Tänne on tuotu spottereille tämmönen oma nosturi, ja mitä se tarkoittaa, niin eikä spotteri tarkoittaa sitä, joka kertoo kuljettajille, mitä tuomarit näkee. Hetkonen, tässä muuten kuljettaja kokous alkaa, mutta itse asiassa nyt. Mutta siis tosta voi katsoa sitten, että mitä tuomarit näkee. Äsken oli näiden tuomareiden toimesta toi rataesittely ja kerrottiin, että missä halutaan auton olevan missäkin kohtaa. Ja sitten tuomarit, että ne näkee autot, että ne menee niistä paikoista, mistä halutaan, niin ne nousee tommosella nostokurkilaitteella, mikä nyt onkaan. No jollain jutulla nousee tonne taivaan tuuliin ja sitten ne näkee, että mennäänkö me sieltä, mihin noi on asetettu noi clipping pointti-alueet, ne on maalattu tonne radalle. Sitten tässä on spottereille, joka tarkoittaa kuljettajan apukättä tuolla parikon ja radan ulkopuolella, mikä näkee saman asian mitä tuomarit. Ja sitten tästä spotteri kertoo kuljettajalle, että missä se auto on ollut ja minne pitää ajaa niin kuin paremmin. Ja käydään katsoa kohta tuolla spotteritornissa, että mitä sieltä näkyy ja mitä sieltä niin kuin kerrotaan sitten kuljettajalle. Eli meillä on kuljettajalla on napit korvessa, missä sitten spotteri radiopuhelimella kertoo kuljettajalle, että aja siellä vähän pidemmällä ja aja siellä vähän sisempään. Käydään katsoa vähän, mitä tuolta näkyy tuolta ylhäältä, jos sieltä näkyy myös tuo rata. Eli niin kuin äsken tuomarit kertoi, tuolla on lähtökiihdytys. Siellä on ensimmäinen klippi. Tuossa pitää, näiden kahden tolpan kohdalla pitää olla poikittain. Tonne pitää osua perä takarenkaan tuosta maalialueesta läpi. Sitten tuolta mennään tasasta kulmaa tuonne asti. Siinä ei sitten tehdä korjausliikkeitä, vaan ihan tasaisella kulmalla ajetaan takarenkaat tuon läpi. Sitten puolenvaihto ja takarenkaat tuon maaliolon läpi. Sitten mennään tuonne takapuskuri seinälle ja sitä pitää mennä tuonne loppuun asti. Sitten tuolla on eturenkailla oleva alue. Eturenkaat pitää osua siinä. Eli näiden keilojen välillä ei saa tulla ylimääräisiä niin kuin tämmöistä, että ei saa rattia käännellä täällä, vaan pitää olla yksi semmonen niinku yksi ajokulma pitää valita tonne. Ja kaasu ei saa koko ajan pumppailla, vaan se pitää olla tasaisen jouheen. Ja joka kerta kun eturenkaat menee tälle ylimääräistä kertaa, tulee aina yksi piste, jos pumppailee paljon, siitä tulee virhepisteet. Kun lähtee lähtöviivalta, siellä on 100 pistettä. Ja jos maaliviivassa on vielä 100 pistettä, niin silloin on tullut täydellinen ajo, eikä tullut virheitä. Eli täällä driftingissä jätetään virhepisteitä, ei suorituspisteitä, vaan virhepisteitä. Elikkä tuomarit sanoo, mitä ne haluaa nähdä, ja sitten aina kun teet virheen, niin sitä mukaan tulee vähennyksiä siitä 100 pisteestä. Tälleen tämä drifting menee. Edellä menevä ajaa tuomaretta haluavaa linjaa, ja perässä tulevat ajaa sitten sitä linjaa, mitä edellä menevä ajaa, ja tulee mahdollisimman lähellä. Eli me jäätiin tonne 1, 2, 3, 4, 5 klipille. Sieltä
siitä on tarkoitus eturenkaitten mennä läpi tai eturenkaan mennä läpi. Sitten tuolla on kuutosklippi ja sitten siellä on vielä seiskaklippi ja sitten tuolla on lopetus tuolla. Elikkä aika monta klippiä on niin kuin tässä radalla. Että tuomarit haluaa nähdä jouheita, tasasta linjaa ja sitten tuossa seinän lähellä pitää olla takapuskurin ihan niin kuin siinä seinässä kiinni. Ja tuomarit katsoo täältä, ne ei välttämättä näe sitä ihan täydellisesti, niin siellä on sitten aputuomari todennäköisesti on tuolla ehkä. Ne ei kyllä kertonut siitä, mutta toivottavasti siellä on. Tai sitten yleisö hurraa, en minä tiedä miten sen näkyy, mutta sellainen on. Käydään käynnistä auto ja lähdetään kisaamaan. Fischl corner, Macke corneri. No, mitä mieltä mä oon tästä radasta? No, kaveri porukalla sunnuntai paistaa makkaraa ja vähän luistelemaan eestaan. Katsoa mitä tapahtuu. No varmaan siihen ihan hyvä. Hyvä rata siinä mielessä. Macke corner. Ei mulla niin, muuta. Ei tää hirveen nopea rata eikä silleen jännittävä, mutta sellaista kivaa pikku luistelua. Neppailu. Sneppailu. Neppailu on hyvä sengys. Kiveksen sneppailurata. Siinä me ensi vuoden mestari. Melkein. Sen pitää olla lämmin, joten mennään juoksemaan. Siellä oli jo korkea, en mä uskalla. Eka toi on vedetty. Rata on haastava. Pöytälaki. Jarruva seinää vaan.
ammattiurheilijan lounas. Joo, täytyy pitää toi verensokerit ja vehnäsokerit tota noin, niin hyvin tasapainossa, niin vedetään tämmönen nimi peitetty, Rainbow nimi muutettu tota noin, niin tämmönen kolme. Kotimainen nimi muutettu ulkomaan. Niin, kotimainen hashtag Hollannista vehnät, hashtag nimi muutettu Rainbow ja hashtag, ei siellä lisäaineita. Hashtag keskikorpi banaani. Mikä meillä on sempi ongelma? Ei meillä ole ongelmia ikinä. Haluutko ajat sinne? Hieno säädetään vaan. Mitä me säädetään? Ei kerro. Kato, tää on liikesalaisuus. Katsotaan sen kolmasen jälkeen. Tai ton yhden verran jälkeen, niin katsotaan tarvitsis tehdä jotain. Ajetaanko me ilmaa sit sinne? Se tulee automaattisesti se ilma sinne. Mennään nyt noilla, opetellaan ajamaan. No niin. Tää on niin järjestyksessä aina tää. Se kun ottaa oikein. No tästä mä otan. Ootan nyt. Voi vitsi niin. Ne pitäis make olla nyt jossain oikeas paikkaa ne löytyy. Onks ne siinä jossain päällä? Tossa. Ai se oli siinä ja sitten folio. Onko se sulla siinä? Jätä ne tohon päälle niin. Joo. Tossa. Hyvä, että mäkin on mukana. No on se hyvä, että sä oot mukana. Tossa. Lämpö kuumentuminen. 140 mailla lämmöt. Ei kestä noin montaa vetoa. Sä vaan lopetit.
Moottori ei ollut, mulla oli kaasu pohjassa. No niin, niin se menee vikatilaan. Niin se... Lämpöongelma tulee siis, 140 jotain. Sitten mä lopetin. Pois vetää putkeen. Joo, sit mä lopetin sen, että turhaa tosta, että mä saan vedetty sen seinän. Hyvin meni jo. Menikö se lähelle seinää? Meni se aika lähelle. Se on tosi hyvä. On tossa video. Mä laitoin pari video. Eihän siellä ole siellä. Eiks se? Ei oo. Lähemmäs sais mennä, mut eipä me oikein kukaan muukaan. Oikeesti. Paitsi se pemari otti osumaan. Mut siis niinku, oliks niinku klippien puolesta niinku... Tarvii vaan tommosen juoksun, tarvii jänniksen tohon eteen, että tietää. Haanpää tuli kirittää hyvin. Hyvä. Kiitos haanpää. Mun nimi on Victor. Joo, mä seuraan teitä takas, mä lupaan. Joo, mä tein teille yhden shoutoutin. Mulla on vielä enemmän seuraa. Ai tätä? Ai joo. Vaake. Mulla on siis digijärkkä. Mitä me korjataan ja miksi? Ei nyt lähde. Ei vastaus. Madalleta. Minkä takia? Kun miitti tulos. No niin, meillä on täällä nyt tää auto vähän projektissa. On tota noin niin, keli on kuin morsian. Ensimmäiset 3 harjoitusta ajattu ja tota ääriasennossa rengas tekee semmoista tämmöstä juttua. Keskikorpeksi siitä kävi sanomassa, että se vähän heiluu se sun eturengas ja Villekin huomasi sen. Yritetään laskea vähän keulaa, jos se helpottaa asiaa. Meillä on nyt vähän liian isot spacerit siellä, että ei löytynyt nyt muuta siihen, että, mutta koitetaan pärjätä sen kanssa ja tästä vettä. Näin. Markus sanoi, että lämmitä kunnolla renkaat. Sitten ajoin vähän väärällä vaihteella. Vapaavetoa. Lämmitin sitten ihan kunnon kurnis tohon. Ja sitten... Lähin vähän eri vaihteella, eli kakkosella menisi koko radan todella haastavaksi. Siellä on vesilätäköä ja sitten kun ajaa kolmosella, niin se vesilätäkö, joka rengas rupeaa pyöriä niin kuin todella paljon enempi. Ja kakkonen oli niin kuin sopiva vaihe nyt, niin, niin kakkosella sen niin 66 pistettä ja katsotaan, mihin se riittää. Ainakin saatiin piste. Ekan vedon jälkeen vähän kuumotti, että saadaanko me pisteet painoa. Yeah.
Ja sitten neljäntenä toista, pisteitä 66, numero 28, Niko Pesonen. Thank you.
Vaihtaa kolmosella. Se oli sen verran kerkäs kuivuu toi rata, että... Se jouduin leikkaamaan sillä kakkosella ihan vitusti. Ois pitänyt vaan kolmosen laittaa. Se ei lukenut rataa tarpeeksi hyvin. Eli perus OK ajo. Keli oli todella haastava tänään. Se meni niin suoraan. Menikö syvemmälle nyt? Ei ollut yhtä hyvä vetä kuin se. Se meni ihan suoraan tuon kaarin. Niin, kato kun se rupes suoristuu. No. Olis pitänyt lyödä kolmosella tuolla noin, silleen niinku se harjoitus. Se meni. Vähän pelastaa Jarno vaan. Mulla oli Jarno. Vähän pelastaa Jarno. Joo, meidän kisat päättyi tosiaan top 16 vaiheeseen. Jylhä voitti. Keiser. Riftiin, joka ajelee tuolla rintasta vastaan. Välikeli. Ei oikein ikinä ollut suosikkikeli. Ensimmäinen top 3-2. Siinä oli tosi märkää. Kakkosella pystyi ajamaan. Rata kuivu sen verran tossa, että olisi pitänyt tässä seuraava veto ajaa kolmosvaihteella. Kun kakkosvaihteella enää pyöränopeus riittänyt, jolloinka tein semmoisen harkintavirheen, että en uskaltanut kokeilla sitä kolmosta siihen. Vasta kun loppui mutkassa, huomasin, että nyt rupeaa auto kipittää, joka olisi pitänyt tehdä jo heti niin kuin ensimmäisessä mutkassa. Ja tämän takia tänään tiputtiin. Tiimi toimi erittäin hienosti ja meillä oli tosi hauska viikonloppu. Tai viikon tosi hauska tämä perjantai-lauantai. Ja ei mitään, tästä jatketaan. Sepilläkin on ollut hauskaa. Kaikilla on ollut jippisiee. Me ruvetaan pakkailemaan tästä kamoja ja ruvetaan. Kaikilla on ollut hauskaa. Paitsi makella. Makelle ei ollut hauskaa. Ei ollut paskaa, ei mulla ole ikinä hauskaa. Anteeksi, makelle ei ollut hauskaa. Älä yhtään leveä. Noni, heti löi päätä. Joo. Me pakkaillaan ja lähdetään kohti Lahteen. Kiitoksia kun katsoit videon tähän asti ja muistahan tykkäillä mitä näitä on. Kyllä te tiedätte. Hei hei! Y'all see me flying, never drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now.